Julista tätä elämäsi. Julista tätä joka päivä. Ja mä jotenkin, olkaa hyvä, istukaa. Mä ajattelen, että monet asiat tulee niin meille, meidän ymmärryksellemme käsittämättömiksi. Että me tarvitsemme, niin kuin Maarit sanoi tuossa, jatkuvaa rukousta. Me voidaan oikeastaan tässä suhteessa tehdä seurakuntana parannusta. Meidän pitää enemmän rukoilla Tampereen puolesta, enemmän maailman puolesta, eri asioiden puolesta. Jeesuksen nimissä niin kuin taistella, Herra, olla sun taistelujoukoissa. Mutta Herra, kiitos siitä, Herra, että myös me saadaan jotenkin avautua sille kutsulle ja sille sun ääneskuulemiselle Jeesuksen nimessä. Aamen. Mulla on mielessä Raamatun kohta, josta mä koen, että Jumala on puhunut liittyen sinuun tänä iltana. Ja tää asia aukes mulle siellä Pakistanin matkan aikana ja mä ajattelin, että mulla on, sä voit sanoa, että eihän nyt voi kaikille olla sanoma, että se on vain jollekin. Ei, tämä on nyt sulle sitä sanoma. Sun ei tarvitse yhtään ajatella sitä, että tämä menee ohi tai on naapurille, vaan tämä on sulle. Tämä on toinen tessalonikalaiskirje, sen ensimmäinen luku ja jakeesta 7 noin puolesta välistä kesken lauseen ja kesken sivulauseen. Kaiken keskellä. Siellä sanotaan näin. Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa. Tulen liekissä ja kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkä ole kuuliaisia meidän Herramme Jeesuksen evankeliumille. Tämä on Raamatun totuus. Tämä on fakta, että kun Jumalan poika tulee, että on aivan valtava jotenkin kuva voimansa enkelien kanssa, tuleen liekissä. Tästä tulen liekistä me ollaan tänään puhuttu ja siinä meidän Nokemissio ensi viikolla julkaistavassa kirjassa on tulen liekki, kun puhutaan terveisiä Karmelvuorelta. Ajatelkaa, kuinka profetaalista se on. Jumalan poika tulee voimansa enkelien kanssa tulen liekissä. Ja tämä sana on aika vaativa sana. Tässä sanotaan, että hän kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkä ole kuuliaisia meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen evankeliumille. Siis Jumalan poika tulee myös tuomarina ja hän kostaa niille. Tämä tuntuu jotenkin epäreilulta sanalta. Ajatelkaa, että hän kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa. Miten semmoisille voi kostaa? Ja toiseksi, jotka eivät ole kuuliaisia evankeliumille. Evankeliumi, ilo sanoo, miksei sille voisi olla kuuliainen? Nämä on kysymyksiä ja asioita, jotka koskettaa myös meitä, jotka olemme kristittyjä, jotka olemme uskovaisia. Tässä on kysymys myös meidän tehtävästämme. Hei, ajattelkaa downtownissa viime tiistaina. 30 ihmistä tuli eteen antamaan elämässä Jeesukselle. 30 ihmisille julistettiin synnit anteeksi. Me ollaan tässä maailmassa sitä varten, että mahdollisimman pieni joukko joutuisi siihen paikkaan, jossa kostetaan niille, jotka eivät tunne. Me mielestäni meidän tulee tehdä kaikki mahdollinen, että ihmiset tuntevat Jeesuksen. Mielestäni meidän tulee tehdä se, mitä Jeesus kehottaa meitä tekemään, viemään sanomaa eteenpäin. Ja tämä on jotain sellaista,
että usko Jumalaan ei ole vain sitä, että me, mikä on tietysti kivaa, että me viihdymme paiminen kanssa. Me olemme yhdessä ja nautimme hänen sanastaan, nautimme evankeliumista, nautimme Pyhän Hengen voimasta. Mutta Pyhän Hengen voima ja evankeliumi on tarkoitettu niille, jotka hukkuvat. Niille, jotka ovat hukkumaisillaan. Ja siksi meidät on kutsuttu viemään sanomaa eteenpäin ja olemaan siinä vahvat ja rohkeat ja keksimään ja pyytämään Pyhää Henkeä inspiroimaan meissä yhä uusia mahdollisuuksia ja tapoja tehdä se. Yhtenä päivänä siellä Pakistanissa yksi meidän mun isännistäni, tai mulle oli sanottu, että nyt me lähdetään tänään vaikealle retkelle tulva-alueelle, niin kuin tehtiinkin. 9 tuntia ajettiin ihan vaan autolla koko ajan. Ja se yksi meidän vastuunkantajista siellä, hän oli pistänyt puvun päälle ja valkoisen paidan ja solmion ja hienot juhlakengät. Ja mä niin kuin, mietin sitä, että on tää nyt vähän kummallista, vähän hassua, että me nyt ajetaan 9 tuntia tässä oikein huonoja teitä, maailman huonoimpia teitä. Ei Albaniassakaan ollut niin huonoja silloin vallankumouksen jälkeen. Me mennään siellä, hän koko armaan päivän on siellä, on puku päällä. Ja jotenkin hän olikin niin arvokkaamman tuntunen koko päivän. Ja mä ajattelin, että mä otan sen puheeksi, mutta mä ajattelin, että sehän on hänen asiansa, jos hän haluaa tuonne tulva-alueelle kauheeseen katastrofiin pukeutua, no niin sehän on hänen asiansa tietenkin. No, sitten me lähestyttiin sitä kaupunkia, joka oli erityisesti tulvien runtelema. Mitä minä en tiennyt, niin se kaupunki on myös äärimmäisen väkivaltainen. Siellä on tapahtunut paljon murhia ja siellä on ryöstetty ja kidnappattu. Ja jos siellä näkyy yksikään länsimainen maalainen, niin se on niin kuin varma nakki. Mä olin ainoa, joka oli siellä länsimaalainen. Mä en tätä väkivaltaa tässä laajuudessa tiennyt. Mutta sen mä näin, että me autossa istutaan ja siellä on puku päällä. Sitten kun me tultiin kaupungin rajalle, me pysähdyttiin ja oli poliisi odottamassa, että oho, että tuleeko tässä joku meidän ratsia. Niin ei, kun siinä joku kävi vähän niin kuin ja se poliisit kumarsi kohteliaasti ja me saatiin poliisi saattua. Oli tämmöiset valot. Mikäs tämä nyt on? Tämä sanoi tämä meidän vastuunkautta, että niin, että me on tämä Punjabin osavaltion rauhankomiteassa varapuheenjohtajana. Ja se antaa mulle semmoisen aseman, että mä oon niin kuin tämä osavaltion varajohtaja. Ja mä soitin tänne ja sanoin, että nyt Punjabin osapallion varajohtaja tulee vierailulle tähän kaupunkiin. Ja me edellytämme poliisi saattuetta. Sitten me tullaan kaupungin keskustaan, siellä on väkijoukot katoilla ja joka paikassa ihmiset niin kuin katsomassa, että nyt se varajohtaja tulee. Ja tämä meidän pastori sitten puussaa te pastorin. Ja me saatiin valtavasti kaikkia seppeleitä ja kukkia ja ihmiset kunnioitti. Mutta mä ajattelin, että tämä on vain yksi osoitus siitä, että kun on lähes mahdoton tilanne, niin se mikä on perimmäisenä tarkoitus, viedä evankeliumi, ettei yksikään hukkuisi. Ja me keksitään kyllä keinot. Ja jos sun elämässäsi on jotain semmoisia esteitä, että se evankeliumin levittäminen tuntuu mahdottomalta, niin tiedätkö sä, Jumala kyllä keksii keinot. Hän kyllä laittaa sut semmoisiin paikkoihin, missä sun todistuksellasi on merkitystä, missä sä olet jotenkin sen kaiken keskellä, että Jumalan todistus tulee esille. Se, mitä hän sulta edellyttää, se, mitä hän multa edellyttää, on niin kuin tässä sanottiin, että me ollaan kuuliaisia Herramme Jeesuksen evankeliumille. Mennään eteenpäin sitä Raamatun kohtaa. Ja 9. Heitä kohtaa silloin
rangaistukseksi iankaikkinen kadotus Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta. Tuohon päivään asti on mahdollisuus julistaa evankeliumia. Tuohon päivään asti on mahdollisuus tehdä se, mihinkä Jumala kutsuu meitä. Ja minun kokemukseni on se, ja mä haluan sen teille jakaa, että kun me mennään siihen, mihinkä Jumala kutsuu, niin hän kutsuu lisää, mutta hän kutsuu enemmän. Hän kutsuu lisää, mutta hän kutsuu enemmän. Hän antaa yhä enemmän semmoisia ja yhä niin kuin vaativampia, yhä haastavampia tehtäviä. Mutta se ei merkitse sitä, että meidän sanotaan, että voi ei, nyt mentiin limitin ohi yli, että nyt en mä enää näin vaativaa tehtävää tee. Ei, vaan me menemme siihen Jumalan voimassa, hänen edeltäpäin valmistetuissa teoissa. Mä voin todistaa teille näistä kahdesta projektista, mikä me Nokia Missiolla on tämän vuoden aikana ollut. Haiti, aivan mahdoton tilanne, aivan mahdoton tilanne. Meillä on toimiva organisaatio siellä, meillä on 3 seurakuntaa siellä, meillä Jumala on valmistanut kaiken. Pakistanin meno ainoana länsimaisena, aivan mahdoton tilanne, sulaa väkivaltaa, tappoja, uhkasi, aivan mahdoton tilanne. Jumala on valmistanut sinne pienintä yksityiskohtaa myöten niin, että mä voin kulkea edeltäpäin valmistetuissa teoissa. Halleluja! Ja siksi tämä päivä on pian, kun Jumalan poika tulee myös tulessa. Siksi meidän on jotenkin valjastettava. Ja tiedättekö, jotenkin mä haluaisin sanoa, että tämä tehtävä, joka sulle on annettu hänen majesteettinsa palveluksessa, ei ole vaan niin kuin jotenkin taakka ja sellainen, niin kuin, että sitä on niin kuin raskas ja työläs tehdä, vaan kun me astutaan edetäpäin valmistetuissa töissä, me saadaan myös syvä tyydytys siitä, että tämä on jotain sellaista, jota mun on ja olisi pitänyt tehdä jo paljon aikaisemmin. Usea Herran palvelija sanoo, että Jumala on puhunut, että hän on kutsunut monia muitakin tähän samaan tehtävään, mutta ne eivät vaan ole lähteneet. Jumalan kutsu on tänään päällä sulla ja siksi mä tuun sieltä Pakistanista asti sanomaan sulle, että lähde siihen kutsuun, jonka Jumala on jo sinulle valmistanut. Ja jos se on vaikka 5 vuotta vaan aukasta ovea, niin tee sitä sitten se 5 vuotta. Mutta hän haluaa, että sun sydämessä tulee uskolliseksi. Hän haluaa, että sinä kuulet paimenen äänen. Hän haluaa, että sinä elät sitä todellisuutta, missä hän tahtoo muuttaa tätä maailmaa. Hän tahtoo saattaa ihmiset uskolle kuuleiseksi. Ja, jatketaan jakeesta 10. Kun hän sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä ja olisi ilmentävä kaikissa uskovissa. Sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Mä luen vielä kerran, kun se jäi vähän niin kuin auki. Tuosta vaikka 9. jakeesta. Heitä kohtaa silloin rangaistukseksi iankaikkinen kadotus Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta. Kun hän sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä ja olisi ilmentävä kaikissa uskovissa. Lukeeko sinä niin? Kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Siis toisaalta on se, että tulee kadotustuomio niille, jotka eivät tunne häntä ja jotka eivät ole kuulijaisia hänen evankeliumille. Mutta toisaalta silloin myös tulee se, että hänen kirkkautensa ilmenee, on ihmeteltävä pyhissä, kaikissa niissä, jotka ottavat vastaan sanoman. Ja
tämä on yksi osa sitä meidän kutsua. Mitä lähempänä me olemme hänen toista tulemistaan, sitä enemmän sitä kirkkautta, sitä enemmän sitä kutsua, sitä enemmän sitä taivaan todellisuutta jotenkin välittyy meille ja sitä varmemmaksi se meidän kutsumme tulee, sitä niin kuin lujemmaksi ja päättäväisemmäksi se tulee, sitä varmempi on myös se, että meidän ei tarvitse missään tilanteessa pelätä, vaan me voidaan, mitä enemmän me luotamme häneen, mitä enemmän me kuulemme häntä, mitä enemmän me olemme hänen kanssaan tekemisissä, sitä enemmän me saadaan myös nähdä, kuinka se iankaikkinen tehtävä, joka pojalla oli, jonka isä antoi pojalle, että hän, ne, jotka hänen omakseen on ikään kuin määrätty, asetettu, hän veisi kotiin. Me ollaan osa sitä prosessia, että me saadaan olla saattamassa yhteyteen Jumalan kanssa niitä, jotka ovat muuten joutumassa kadotukseen. Mulla oli merkillinen tapahtuma viime downtownissa tuossa tiistaina. Mä en oikein vielä tiedä, mitä kaikkea se merkitsi, mutta se oli outo. Ja mä jotenkin ajattelin, että se liittyi tähän kutsuun. Mä olin siinä lähdössä ja tuo Pasi soitti mulle pari semmoista kohtaa puhelimistaan, jossa ilmeisesti hän puhui kielillä ja hän pasisti pyysi, että tulkkaa mitä tuossa on. Ja ne oli pitkiä kohtia, mä vaan niin kuin kuuntelin ne. Ja jotenkin mulle tuli sellainen tunne, että mulle tuli nyt ihan selväksi, mitä siinä sitten oli. Ja ne oli niin kummallisia, että mä sanoin ne Pasille, mutta mä ajattelin, että tuo on niin kummallista, että mitähän mahtaa olla. Siinä oli kahdessa pätkässä se tulkinta, se oli niin kuin kaksi eri semmoista osiota. Toisessa mun mielestä sanottiin niin, että minä aloitan herätyksen Tampereella egyptiläisten parissa. Okei. Sitten toisessa, tämä nyt vähän lyhyempänä versiona, niin mä ikään kuin näin jostain arabimaailmasta uutiset, jossa uutisten lukija sanoi, että tämä nyt on ihan poikkeuksellista, että me kristittyjen uutisia kerromme. Mutta nyt joka tapauksessa nyt tapahtuu niin, että tuolla kaukana pohjoisessa on tapahtunut jotain, joka liittyy egyptiläisiin, joka liittyy muslimeihin. No, tämä oli erikoista ja tämä oli oikeastaan tässä. Mä astun muutaman askeleen, niin Hannu tulee vastaan ja kertoo, että viime sunnuntaina sä osoitit mulle yhden miehen, joka on Egyptistä, joka haluaa oppia Raamatusta. Ai niin, nyt vielä yksi kohta sanomatta. Siinä uutisessa sanottiin vielä näin, että tämä on niin kummallista, että se on ikään kuin nenä irtoaisi päästä. Mä ajattelin, että on todella kummallista. Ja kun mä kävelin siitä kotiin, mä en ollut lukenut vielä yhtään lehtiä, mä aukasin lehden, niin ensimmäinen uutinen oli, että Finlandia-palkinnon voittanut nenäpäivä kirja. Ja saattaa nyt kuultua ihan pieniltä asioilta ja ihan kummallisilta asioilta kummallisessa kontekstissa, mutta mä uskon, että monella tapaa Jumala haastaa meitä uskomaan. Raamatussa sanoo, että sen uskon määrän mukaan, mikä teille annetaan. Kun Jumala puhuu,
ja kutsuu sua olemaan pienessä uskollisessa, tee se. Mutta jos Jumala kutsuu ja sanoo sua olemaan kummallisessa uskollinen, niin ole siinä kanssa. Sinä siellä myös. Sillä tämän tarkoitus ei ole olla kummallinen. Tämän tarkoitus ei olla keskittyä pieniin tai isoihin asioihin. Tämän tarkoitus on olla kuulijainen evankeliumille. Sillä evankeliumi on tämän maailman toivo. Mitään muuta toivoa tässä maailmassa ei ole. Mitään muuta toivoa ei ihmisillä ole kuin, että Jumalan on lähettänyt oman poikansa kärsimään meidän syntiemme ja kirouksiemme ja tuomiomme hinnan niin, että me voisimme olla vapaat. Ja kun me olemme vapaat ja kun me olemme tästä vapaudesta osalliset, niin me olemme velvolliset viemään tätä sanomaa eteenpäin. Eikä se ole vain velvollisuus, vaan se on valtava päämäärä, mikä meillä on. Se on valtava päämäärä, että me ikään kuin taivas silmiemme edessä olemme keräämässä sitä saalista. Olemme hakemassa sitä eri puolilta. Olemme viemässä sitä saalista pois. Olemme ryöstämässä sitä saatanalta. Jae 11. Sitä varten me aina rukoilemmekin teidän puolestanne, että meidän Herramme, ajatteleksi meidän Jumalamme, katsoisi teidät kutsumisensa arvoisiksi ja voimallisesti saattaisi täydelliseksi kaiken teidän halunne hyvään ja teidän uskonne teot. Että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimi teissä kirkastuisi ja te hänessä meidän Jumalamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen armon mukaan. Hän haluaa, että meidän kutsumuksemme tulee vahvaksi. Meidän Herramme Jeesus katsoisi teidät kutsumisensa arvoisiksi. Jumala haluaa panna teidät tähän arvoasetelmaan myös. Minut on kutsuttu taivaan Jumala, kaikkivaltias, iankaikkinen Jumala, kaiken maan luoja ja Herra ja maailman kaikkien luoja. On kutsunut minut armossaan viemään evankeliumia. On kutsunut minut siihen arvoon, että minulla on iankaikkisen elämän sanat, että minulla on sanat sitoa tai päästä, minulla on sanat tehdä eläväksi. Minulla on sanat julistaa elämää, julistaa toivoa, tehdä tyhjäksi perkeleen teot, että meidän Herramme Jeesuksen nimi teissä kirkastuisi ja te hänessä. Tuossa alussa jo sanottiin siitä, että tämä nimen voima, sitä varten hän haluaa kaiken tehdä, että me tuntisimme hänen nimensä voiman, me tuntisimme hänen nimensä mahdollisuudet, me tuntisimme sen, että me minne tahansa me menemme, me saadaan nähdä, kuinka Jumala voimassaan tulee. Me oltiin semmoisessa pienessä kokouksessa, jossa oli näitä orista vapaaksi ostettuja lapsia ja nuoria. Yhtäkkiä Jumalan pyhä henki tuli siihen vahvana läsnä olevaksi. Ja yhtäkkiä vaan tajusin, että kaikki on mahdollista. Me ollaan maassa, jossa on 80 miljoonaa ihmistä. Ja 2 miljoonaa kristittyä. Ja niitäkin vainotaan ja tapetaan koko ajan. Mutta kun meillä on hänen kirkkautensa, meillä on evankeliumin voima. Meillä on se rohkeus, joka tulee paimenen äänen kuulemisesta. Niin me voimme mennä kaikella rohkeudella, kaikella voimalla ja sillä armolla, jonka hän on antanut. Ja mitä se armo antaa meille? Siitä kertaa muun muassa Efesolaiskirjeen luvussa 4 näin. Ja hän antoi muutamat apostoliksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi. Mistä Pekka puhui? Tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumeen rakentamiseksi, kunnes me kaikki pääsemme
yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa täyteen miehuuteen, Kristuksen täyden iän määrään. Meidät on kutsuttu täyteen miehuuteen. Meidät on kutsuttu taistelemaan miehuullisesti. Meidän on kutsuttu antamaan elämämme eläväksi uhriksi hänelle. Ja mikään, niin kuin Maarit tuossa sanoi, mikään ei voi olla niin ihanaa kuin hänen läsnäolonsa. Ja missään ei voi olla niin paljon Jumalan läsnäolossa kuin siellä, missä me saamme tuntea, että hänen armonsa ilmenee meissä erilaisin tehtävin. Jokainen teistä on joku tällainen tehtävä. Jollakin on evankelista, jollakin on opettaja, jollakin on profeetan, jollakin on apostolin tehtävä. Mutta astutaan niihin tehtäviin, jotka on meille laitettu. Astutaan niihin tehtäviin yhdessä seurakunnassa ja lähdetään kaikkeen maailmaan. Miljoonat ja taas miljoonat odottavat sitä, että sinä ja minä, että me tulemme ja julistamme sanan. Me sanomme Jeesuksen nimen, jossa kaikkien nimien pitää niin kuin olemaan tälle nimelle alamaisia ja kaikkien polvien pitää notkistua. Noustaan ylös. Tänään Jeesus kutsuu sua omakseen. Jumala kutsuu sua Jeesuksen tähden omakseen. Tänään sä voit palata takaisin. Tänään sä voit sanoa, Herra, minä otan tämän sinun elämäsi vakavasti. Minä puhallan täyteen tuleen, tai minä puhallutan, otan vastaan sen, että sinä puhallat minut täyteen tuleen, että minun kutsumuksestani tulee vakaa. Minun kutsumusteni tulee tosi. Lähde eteen, minä rukoilen lyhyesti sun puolestasi. Sä saat tänään tehdä välit Jeesuksen kanssa, Jumalan kanssa selväksi. Heti lähde vaan. Sinä, joka haluat antaa elämäsi Jeesuksi, sinä, joka haluat palata takaisin. Sinä, joka haluat, että sun kutsus tulee todelliseksi. Lähde heti liikkeelle. Jeesus kutsuu. Tule! Tule! Lähde heti liikkeelle. Hei, ajattele, aika on vähän, mutta se mitä me voidaan tehdä olla uskolle, se mitä me voidaan tehdä on tulla hänen eteensä ja sanota, tässä olen. Ja jos sulla on tämän suhteen epäselvyyttä, älä jätä sitä tänään millään tavalla epäselväksi. Tule tähän. Ja hän puhuu sun, hän kutsuu sun. Tule nyt, lähde siitä. Sua jumalallisella kutsulla, taivaan kutsulla, iankaikkisuuden kutsulla, iankaikkisuuden kutsulla. Hän antoi oikeuden, etuoikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Ja voiman tulla Jumalan lapsi. Hän voimistuttaa sinut. Hän tekee sinusta elävän. Mutta sun tulee ottaa se vastaan. Tule ja ota. Jeesus kutsuu, tule. Halleluja, tule! Tule vaan! Mikään ei voi
Jeesus kutsuu. Vielä Jeesus kutsuu, lähde liikkeelle. Irrottaudu siltä, mene, lähde sieltä mukavuusvyöhykkeeltä. Lähde sieltä ja huomaat, että todellinen mukavuus, todellinen tyydytys, todellinen onni tulee siitä, että saa tehdä Jumalan tahdon. Ja sinun, niin kuin psalmi 119 sanoi, sinun tahtosi tekeminen ei ole niin kuin raskasta, vaan se on ilo. Ilo. Se on oikea. Silloin ihminen on siinä tarkoituksessa, jonka Jumala on hänelle laittanut. Vielä voit tulla. Vielä kerkeä tulla, mutta nyt me aletaan rukoilla. Ja sinä, joka olet täällä edessä, tänään sun elämäsi muuttuu. Sinä, joka haluat antaa elämäsi Jeesukselle, Jeesus ottaa sut vastaan, antaa synnit anteeksi, lahjoittaa sulle pyhän henki. Sinä, joka palaat takaisin, sun entinen yrityksesi nollaantuu ja sä saat uuden voiman, uuden rohkeuden. Sinä, joka haluat tänään tehdä täyttä totta elämässä. Sinä, joka haluat tulla kirkkauden soturiksi tässä niin monella lailla kummallisessa ajassa, jossa saa viedä sanomaa rohkeasti eteenpäin. Ja ne olosuhteet muuttuu ja ne tilanteet muuttuu sellaisiksi, että evankeliumi läpäisee hankalimmatkin asiat, isoimmatkin vaskiovet. Evankeliumi lävistää, se on kuin lasersäde, joka tunkeutuu läpi, puhdistaa, parantaa ja tekee eläväksi. Sano mun perässäni tällainen rukous, Pekka auttaa sua siinä. Rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Annan nyt elämäni sinulle. Annan nyt elämäni sinulle. Anna minulle minun syntini anteeksi. Anna minulle minun syntini anteeksi. Tahdon tehdä parannuksen. Tahdon tehdä parannuksen. Entinen jääköön nyt. Entinen jääköön nyt. Kuuntele nyt.
Jeesuksen palvelijana sanon sinulle, että Jumala armosta Jeesuksen Kristuksen tähden antaa sulle sun synnit anteeksi. Sun elämässä, kutsumuksessa tulee täyteen Jumalan pyhä henkeä voimaa. Voimaa, kirkkautta. Sä saat olla vapaa. Sä saat mennä kaikkeen maailmaan. Ja itse, hän hyvä paimen, kulkee sun edelläsi. Valmistaa sulle tien. Tuhoaa vihollisen. Ja sinä saat olla vihreillä niityillä. Sinä saat olla virvoittavien vesien luona. Ja sinä saat johdattaa sinne monia. Ja sinun jalkasi on kevyet. Sinä juosket sun peura vuorille. Ole vapaa. Tervetuloa. Ystävät lähtee liikkeelle. Me tarjotaan teille ystävyyttä. No.